Tieteellisesti on näytetty toteen, että runsas istuminen lisää useiden pitkäaikaissairauksien vaaraa. Mitä suuremman osan valveillaoloajastaan ihminen viettää istuen, sen suuremmaksi kasvaa myös ennenaikaisen kuoleman riski. Liikkumattomuuden vaarat kasvavat jyrkästi niillä, jotka istuvat yli 7 tuntia päivässä. Toisaalta tiedetään, että liikuntatauko kesken työpäivän parantaa vireystilaa ja sitä kautta vähentää virheitä. Ihmiset kokevat työmotivaation ja työtehokkuuden kasvavan ja stressin vähenevän. Tarvitaan menetelmiä, jotka mahdollistavat työyhteisössä sekä vapaa-ajalla tapahtuvan istumisen keskeyttävän pikaliikunnan. Tässä Veela astuu kuvaan mukaan. Veela on liikuteltava kuntosali, joka motivoi, opastaa ja antaa työkalut liikunnan määrän ja tehokkuuden seurantaan ja kannustaa näin liikkumaan. Terveys kohenee, työteho paranee ja stressi vähenee.